No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Paikalla vierasjoukkue PS Kemin päävalmentaja Jari Ooman ja pelaaja Janne Turpeenniemi ja kotijoukkue PK:lta Sefki Kutsi ja Riku Heinonen. Ja aloitetaan vierasjoukkueesta päävalmentaja. Kommentit tästä ottelusta. Tiedätte, että tulee helkkarin kova peli ja sitähän se oli alussa oltiin melkein joka pallon myöhässä sinne ja tuntui, että ei tule mitään, mutta tietenkin se helpotti sitten, kun tuli rankkari ja punainen kortti, niin helpotti meidän peliä. Mutta kyllähän meidän olisi pitänyt noista paikoista jotenkin tappaa tämä peli aikaisemmin, että et turha tehtiin liian jänneksi tämä, että otti 1-4 minuuttia tuossa jännittää ja kakat hossa, mitä tuossa tapahtuu. Mutta ehdottomasti kovin joukkue, ketä vasta ollaan pelattu tänä kautta, että oltiinhan me tuossa 11 mielelläänkin, niin helisemmässä monesti 10 vastaan, että kova joukkue. Kiitoksia. Sefki, kotijoukkueen kommentit tästä taistelusta. Joo, totta kai. Samat sanat, kun me tiedetty, minkälainen vastustaja tulee vastassa. Ja erittäin vahva vastahyökkäys. Totta kai ulos ajo, mutta nyt on vähän tilanteita, mutta silti me saatiin hyvin pidetty pallo ja kiittää sitä palloa. Että erittäin tyytyväinen joukkueen suoritukseen, mutta kausi on pitkä ja tuosta jälkeen paljon tapahtuvia. Mä oon sanonut jo monesti, että tämä joukko ei ole vielä valmis siihen, missä tämä joukko kuuluu olla. Ja fyysisesti ja kaikki tuossa on paljon tapahtunut lyhyessä ajassa, mutta pettynyt tuloksessa, mutta erittäin tyytyväinen joukkueesitys. No mitäs Riku, Sakirin ulosajo tuli siinä aika alussa ja oliko pelaajan ja varsinkin sun pelipaikalla, niin minkälainen ottelu nyt sitten tänä iltapäivänä? No, mä oon tossa pelannut treenikauden aika pitkälti, ettei silleen niinku uusi juttu. Ja aluksi mä luulen, että eka puoliaika muutama hetki oli, missä oltiin vähän hädässä, mutta sitten tokalla puoliajalla, niin mun mielestä me saatiin se vielä kontrolloitua paremmin, vaikka me oltiin yhden vajalla. Tokalla puolella tuntui, että ainoat mitä tuli, niin sitten oli muutamia, että juostiin kovaa omaa maalia kohti, mutta yleensä sitten selvittiin niistä ja päästiin taas hyökkäämään. Et pienestä kiinni tietenkin. Tulihan siinä tilanteet meillekin, mutta jos ei tee, niin sitten ei voi saada pisteitä. Niin toki lopputulos on vaan 1-0. Otetaan vielä Janne Turpeenniemi kommentit. Joo, täytyy olla erittäin tyytyväinen. Niin kuin tämähänkin kärkikamppailu oli, ja tietty tulee hankala ja vaikea peli, mutta hyvin käytettiin niitä meidän vahvuuksia hyväksi, että ainoa mikä oli, niin meillä oli monta paikkaa, tuhannen talan paikkaa tappassa peliä. Oltaisiin voinut tehdä itselle paljon enemmän se loppu, että lopussa tuli taas painetta, mutta siitä selvittiin ihan kunnolla. Ei voi olla muuta kuin tyytyväinen joukkue. Kiitoksia. Otetaan toimittajien kysymykset vielä, jos sellaisia on. Päätellään tämä tilaisuus tähän. Kiitoksia. Kiitos.